Uusi yritystarina sai alkunsa Kalajoen pelloilta ja hiekkateiltä Suomen jälleenrakennuksen vuosina, kun Matti Rahkola hankki ensimmäisen liikenneluvan ja auton vuonna 1955. Kertomus on, että on lähdetty isä ja äitin kanssa Kolmostien työmaalle Ikaalisiin ja on ollut Korisa auton hytissä. Ja se on ollut ensimmäinen keikka. Ja muistikuvat on hatarat sen ikäisen. Ei ole ollenkaan. Matti Rahkolan työpäivät venyivät usein pitkiksi ja jokainen kuljetettu kuorma kasvatti yritystä ja loi uutta työtä. Särkkien hiekasta nousivat uudet tiet ja osuuskaupan perustukset. Pienestä pitäen oli selvää, että Rahkoloilla työ ja perheen vapaa-aika kietoutuivat yhteen. Juha varttui pyörien ja kuormien keskellä, ja jo varhain hänellä syntyi kipinä jatkaa isänsä jalanjäljillä. Täällä on kyllä kuva siitä autosta, millä sinne on menty ja siellä on ensimmäinen työmaa ollut sitten. Mukavia muistoja on lapsuudesta ja näihin työkaluihin on saatu tutustua ihan niin kuin kädestä pitäen. Juhan sisarukset liittyivät myös perheyrityksen matkaan. Kukin omalla vuorollaan ja tyylillään. Ainahan sitä niin katsottiin isoveljestä vähän mallia, että mitä se touhua ja miten se kyllä he niin meitä ruukas komentaakin aika hyvin, että pysyttiin järjestyksessä, että hän on se, joka tässä sanoi sen viimeisen sanan ja mehän aina pullikoitiin vastaan sitten. Tässä firmassa ollut töissä koko elämäni, yli 40 vuotta. Eli on aloittanut sieltä ihan, sanotaan nyt armeijan jälkeen, ajahan rekkaa ihan työkseni. Ja sitten tehnyt kaikkia muita hommia, muun muassa näitä rakennushommia, mitä on ollut meillä aika paljonkin tässä. Kuljetusliike Rahkola kasvoi seuraavien vuosikymmenten aikana. Perheyritys tarttui rohkeasti erilaisiin kuljetustoimeksiantoihin, ulkomaita myöten. 90-luvun puolenvälin kieppeillä tuli tämä ambulanssihomma siihen malliin, että siinä oli jonkun otettava vastuu siitä ambulanssihommasta. Niin minä otin sitten sen vastuun ja lähdettiin kouluun ja vaimon kanssa hoidettiin sitten sitä 17 vuotta ihan päätyökseen. Joo, semmoinen tullut mieleen, kun mä tulin tänne aamukahville, Junnikkalan sahalta soittivat, että musta nyt Berliiniin keikka. Tässä heti lähtee. No, minä menin sitten heti sinne lastaan ja oli sitten illalla jo tuolla Hangossa sitten satamassa, ootin laivaa, että kävin Berliinissä purkamassa ja tuotiin jotakin palluuta ja se homma hoitui. Ei nyt sillä lailla niitä on niin paljon niitä reissuja, mutta se on jäänyt mieleen, että mitään vakavaa liikenneonnettomuutta ei ole koskaan sattunut. Se on täytyy kyllä koputtaa puuta, että se on niin tuurista hato kiinni semmoinenkin. Kyllä se on ollut tuo ajohomma. 85 toukokuussa pääsin armeijasta, niin tien päällä on ollut se 40 vuotta. Perheyritys kehitti koko ajan toimintaansa ja vuosien varrella myös kuorma-autojen korjaaminen ja peseminen helpottui huomattavasti. Kaluston määrä kasvoi, vahvistui ja uudistui aina tarpeen ja ajan mukana. Ja kun matka vei kauas, oma korjaamo piti pyörät pyörimässä. Siellä ratkaistiin ongelmat, huollettiin kalusto iskuun. Mä vastaan tästä korjaamotoiminnasta meillä ja 75 vuonna on rakennettu ensimmäinen tuommoinen isompi korjaamohalli Meinalan teollisuusalueelle. Ja se tarve lähti siitä, kun autoja korjattiin pakkasessa tuolla Topikettion pihalla. Niin isä päätti silloin, että nyt rakennetaan halli. Sitten 1991 vuonna valmistui uusi korjaamo kautta pesuhalli, jossa pystyy pesemään 25-metrisen yhdistelmän ja siinähän hommat sitten helpottui paljon. Tuli automaattipesukone, nappia painamalla sai rekan puhtaaksi. Ennen piti viikonloput niitä jynssätä harjalla. 3 vanhempaa velistä oli jo autohommissa, niin mulle lankesi tämä remonttihomma sitten siinä tavallaan
Ja oli ehkä eniten kiinnostustakin mulla siihen. Sitten niitä on rakenneltu siitä lähtien itse noita autoja ja perävaunuja ja koreja. Rahkolat kehittivät myös uusia innovaatioita kuljettamisen saralla. Innovaatiot olivat myös osana Rahkolan toimintaa. 1984 tuli ensimmäiset jalkalavalaitteet, joka helpotti tehtaalla tuotannon pyörittämistä. Koska tehtaalla ei omalla ollut omia varastotiloja, niin tavarat varastoitiin kontteihin. Ja auto tuli reissusta, niin se otti uuden kontin ja perävaunun vaan päälle ja pääsi jatkamaan reissua. Ja näin ne hommat hoituu tänäkin päivänä. Rahkolan ja Topi-keittiöiden yhteistyö on jatkunut vuosikymmenten ajan. Sukupolvien mittainen kumppanuus, jota on rakennettu luottamukselle ja yhteiselle tekemiselle. Yhdessä on opittu, kasvettu ja kehitytty. Jaettu vastuu, jossa kumpikin tietää toisen sanan pitävän. Se ei ole vain yhteistyötä, se on osa yhteistä tarinaa, joka kantaa vielä pitkälle tulevaisuuteen. No, yhteistyö on meille niin iso asia, että se on muutakin kuin pelkkä kumppanuussuhde, että kyllä Kuljetus Rahkola on niin tärkeä osa meidän toimitusketjua. Hommat on aina hoitunut, että sama on mihin ollut toimitus, niin kalusteet on sinne paikan päälle saatu. Yhdessä on touhuttu koko perhe ja eihän tätä kukaan yksin tee tätä hommaa, vaan se vaatii hyvät sisarukset ja sitten hyvät työntekijät. Etteihän ne autotkaan liiku ilman hyvää kuljettajaa ja vastuullisesti jokainen ottaa työnsä ja on tehnyt tähän asti. Perheyrityksen vahvuus on se, että se homma hoituu. Jos pitäisi kuvata yhdellä sanalla Kuljetus Rahkolan toimintaa perheyrityksen, mikä se voisi olla? Luotettava. No, kyllä minä näen, että me ollaan hyvä työnantaja kuskeille ja luotettava. Rekkamies on rekkamies, kyllä mä nautin olla rekkamies. Yli 70 vuotta on kuljettu samaa tietä. Työn, luottamuksen ja yhteisen päämäärän ohjaamana. Matka alkoi Särkkien läheltä ja se jatkuu yhä niiden vieressä, siellä missä juuret ovat vahvimmat. Vuosikymmenet ovat tuoneet mukanaan muutoksia, mutta yksi asia on pysynyt. Halu tehdä työtä kunnolla, yhdessä. Rahkolan nimi on kulkenut teillä ja ihmisten mielissä, ei vain kuljetusyrityksenä, vaan lupauksena siitä, että sovittu pitää. Tämä on tarina, joka on kasvanut ajassa. Perheestä, ihmisistä ja arvoista, jotka kantavat myös tulevaisuudessa.